11. luku. Akselin syntymäpäivä kestit. Tämä on loukkaavaa, kerrassaan sietämätöntä, huusi Elsa hyökäten sisään. Oli lauantai-ilta. Hanna, Iiris ja Kaarina istuivat Hannan huoneessa. Hanna kirjoitti puhtaaksi ainettaan, Kaarina ompeli sissinnukelle päähinettä ja Iiris parsi sukkia. Mikä on loukkaavaa? Kysyi Hanna. Elsa heittäytyi ainoaan vapaana olevaan tuoliin. Kuulkaa! Huomenna on Akselin syntymäpäivä. Hän täyttää 15 vuotta. Minä olin suunnitellut, että viettäisimme sen oikein hauskasti. Aksel kutsuisi tovereitaan ja minä muutamia tyttöjä. Leikkisimme ja tanssisimme taas kerran pitkistä ajoista. Sehän olisi hauskaa, iloitsivat tytöt. Niinpä kyllä. Mutta ajatelkaa, mitä tuo ilkiö on keksinyt. Vasta ikään kuin kysyin, keitä tyttöjä hän haluaa kutsua, nauraa virnisti hän hyvin epäkohteliaasti ja sanoi, ei ketään, en aio kutsua ainoatakaan tyttöä. Miksi et, kysyin minä. Ja arvatkaas, mitä hän vastaa. Olen kyllästynyt tyttöihin ja heidän lörvötyksiinsä. Me pojat tahdomme nyt kerrankin pitää hauskaa keskenämme ilman hameväkeä. Hävytöntä, huusivat tytöt yhteen ääneen. Olivatko Mauno ja Erkki läsnä, kysyi Kaarina. Olivat, ja Mauno nauroi minua vasten silmiä. Hän se juuri onkin pannut Akselin päähän moisia tyhmyyksiä. Aksel viihtyy kyllä muutoin hyvin tyttöjen seurassa, mutta Mauno on sellainen mörökölli. Pyh, sanoi Kaarina, ja nosti pikkunenänsä pystyyn. Luulevatko, arvoisat herrat, ettemme me tytöt tule toimeen ilman heidän seuraansa? Minä ehdotan, että menemme kaikki neljä pitämään hauskaa jonnekin muualle, esimerkiksi Fatserille. Parasta, kun emme ole välittääksemme koko jutusta. Siten nolaamme heidät varmimmin, ehdotti Hanna. Iiris oli istunut otsarypyssä toisten jutellessa. Nyt hän hypähti istuimeltaan. Kuulkaa, minulla on tuuma. Olkaa vain kotona huomenna. Ja sinä, Elsa, ole hyvällä mielellä. Minä lupaan, että Aksel melkein raahaa sinut syntymäpäivilleen huomenna. Tytöt katsoivat häneen epäillen. Mitä kepposia sinulla nyt taas on mielessä? Kysyi Kaarina. Hän aikoo varmaan kauniisti pyytää Akselia, sanoi Elsa. Mutta sen vaivan voit itseltäsi säästää, sanon sinulle jo ennakolta. Hui hai, Aksel pyytää sinua kauniisti. Saatpa nähdä. Rouva Heinonen kutsui Elsaa. Ja kun hän oli poistunut huoneesta, uskoi Iiris sotajuonensa Hannalle ja Kaarinalle. Hanna pudisti päätään epäillen, mutta Kaarina oli innoissaan. Mainiota, nauroi hän. Siitä tulee oivallinen kosto pojille. Mutta sinä voit saada siitä ikävyyksiä, Iiris, sanoi Hanna. Mitä vielä? Täti, Eelin ja Ester lähtevät Oulun kylään tuttavia tervehtimään. Me saamme olla täällä aivan omin valloin. Iiriksen silmät säihkyivät. Entäpä, jos saisinkin ikävyyksiä jäljestäpäin, kun vain on ollut hauska. En kestä näitä pitkiä harmaita syyspäiviä. Minun täytyy saada vähän kujeilla. Totta puhut, sanoi Kaarina. Kujeilla minäkin tahdon. Ja sinä myös, Hanna, vaikka näön vuoksi olet vastustavinasi. Hanna hymyili. Olkoon menneeksi, emmehän me tee mitään väärää. Mutta muistakaa, ettette ilmaise minua, varoitti Iiris. Elsalle en mitään puhu. Hän ei kuitenkaan voi pitää suutaan kiinni. Emme tietystikään, lupasivat Hanna ja Kaarina. Seuraavana päivänä eivät tytöt aamiaisella olleet tietääkseen pojista. Juttelivat ja nauroivat vain omia asioitaan, eivätkä olleet huomaavinaan poikien kömpelöitä lähestymisyrityksiä. Kaarina, eikö oteta tammi? Kysyi Erkki. Minä lähden ulos kävelemään Iiriksen kanssa, vastasi Kaarina. Entä sinä, Hanna? Minä lähden myös kävelemään. Elsa, sinä varmaankin tulet. Sinähän olet minulle velkaa pelin. Elsa näytti taipuvaiselta. Erkki varsin harvoin viitsi hänen kanssaan pelata.
Elsa näet pelasi hyvin huonosti tammia. Siksipä häntä nyt haluttikin suostua tarjoukseen. Mutta Iiris nykäisi häntä hameesta ja kuiskasi. Eikö sinulla ole lainkaan ylpeyttä, Elsa? Mehän olemme sotakannalla poikien kanssa. Elsa joutui hämilleen. Minun täytyy myös mennä kävelemään, mutisi hän ja katosi nopeasti huoneesta. Kylläpä niillä oli kiire kävelylle ja tällaisella ilmalla, ihmetteli Erkki. Elsa on tietysti kielinyt, nauroi Mauno. Antaa heidän nyt vaan vähän aikaa olla mutrusuina. Oli pimeä lokakuun päivä, sataa vihmoi hiljakseen. Kerrassaan toivotonta, huokasi Elsa. Hän toivoi yhä salaa, että Aksel viime hetkessä muuttaisi mielensä ja kutsuisi tytötkin kesteihinsä. Nyrpeänä hän näki Ulriikan kattavan kahvipöytää. Aksel oli itse järjestänyt huoneen oikein kodikkaaksi ja hauskaksi. Pöydällä oli kukkia, äidin parhaimmat kahvikupit ja hopeat, houkutteleva nimipäivän rinkeli ja kakku. Kello 5 aikana saapuivat Väinö Kalm, Arne Fors ja Yrjö Heiniö. Hanna ja Kaarina istuivat huoneessaan. Iiristä ei näkynyt. Ikävystyneenä katseli Elsa kadulle, missä ihmiset kävelivät kaulukset pystyssä ja sateenvarjo kourassa. Kun minun syntymäpäiväni tulee, en anna Akselille karamelliäkään, uhkasi hän. Kuuletteko, kuinka hauskaa heillä on? Aksel on ostanut suuren torttukorin. Alina-täti antoi hänelle rahaa. Soitettiin ovikelloa. Sisse juoksi huoneeseen. Tuli kauhean paksu rouva! Kaarina ja Hanna vaihtoivat nopean silmäyksen. Kukahan se on? Ihmetteli Elsa. Sissi oli jättänyt oven eteiseen raolleen ja tytöt kuulivat ystävällisen, hiukan laulavan naisäänen puhuvan ruotsinvoittoisesti. Vai ei Selma Heinonen ole kotona? Sepä ikävä. Mutta te nuorukainen olette kai Aksel Heinonen vai kuinka? Kyllä, hyvä rouva, vastasi Akselin ääni. Arvasinhan sen. Tule tänne, poikkakultta. Kuului kaksi nopeasti toistaan seuraavaa läiskähdystä. Hän suuteli Akselia, lähti Elsa. Kumpaisellekin poskelle. Kuka kumma se on? Mikä teidän on, tytöt? Hanna ja Kaarina nauroivat nenäliinat suussa niin, että hartiat nyt kähtelivät. Rouva puhui edelleen. Etkö arvaa, kuka olen? Kummitätissihän minä olen. Kummitätisi Amanda Petander Jyväskylästä. Saavuin kaupunkiin eilen illalla ja muistin, että on syntymäpäiväsi. Ajattelin, nyt Amanda, sinä menet tervehtimään pikkukummipoikaasi Akselia. Hyvä rouva. Täti Amanda, rakas poikani, täti Amanda. Olisi hyvin hauska, jos täti tulisi sisään, mutta kun äiti ei ole kotona eikä Eelin, en uskalla pyytääkään tätiä, sanoi Aksel kohteliaasti. Äänestä kuuli, että hän oli kiusaantunut. Ei mitään, poikani, kyllä minä silti tulen sisään. Kas, sinullahan on vieraita. Minä pidän paljon nuorista. Ehkä tarjoat kupin kaffea vanhalle kummitädillesi, pieni kiltti Aksel. Käsivartesi, poikani! Oven raosta saattoivat tytöt nähdä lihavan tädin purjehtivan ruokasaliin Akselin käsikynkässä. Kaarina heittäysi tuolille ja nauroi niin, että kyyneleet vuotivat pitkin poskia. Mainiota! Ähki hän. Mainiota! Hannakin nauroi hiljaiseen tapaansa. Elsa näytti loukkaantuneelta. Minun mielestäni te käyttäydytte oikein sopimattomasti. Ei koskaan saa nauraa vanhoille ihmisille. Ja täti Petander on äidin tuttava, vaikka hän onkin hyvin vanhanaikainen. Äiti on joskus kertonut meille hänestä. Hetkisen kuluttua Aksel hyökkäsi sisään punaisena ja kiihtyneenä. Taivaan tähden, tytöt, tulkaa sisään. Joku onneton kummitäti maaseudulta on yhtäkkiä tulla tupsahtanut keskellemme. Tulkaa pitämään hänelle seuraa. Me pojat olemme aivan hukassa. Turkasen mummo! Kaarina nykäisi Elsaa kuiskaten. Älä mene,
Elsa keikahutti niskojaan. Pidä sinä vain vieraasi rauhassa. Koska emme kelmanneet seuraanne ennen, pysymme nytkin poissa. Emme tahdo vaivata teitä lörpötyksillämme. Nauttikaa mielin määrin kummitädistäsi. Elsa, Akselin ääni oli uhkaava. Ellet sinä nyt tule, saat sitä katua. Elsa näytti itsepäiseltä. Tule, rakas Elsa, rukoili Aksel. Minä hommaan sinulle talvella luistinklubimerkin. Elsan kasvot valkenivat. Tulkaa, Kaarina ja Hanna. Minä vain kiusasin vähän Elsaa, kun sanoin, ettemme välitä teistä. Meillä ei ole ollenkaan hauska ilman teitä. Hanna katseli Kaarinaan. Kaarina katseli Hannaan. Tulkaa, tytöt, kehoitti Elsa, joka ei kauemmin jaksanut olla nyrpeissään. Jos voimme jollain lailla auttaa Akselia, sanoi Kaarina epäröiden. Aksel sieppasi Elsaa kädestä. Hanna ja Kaarina seurasivat jäljestä. Ruokasalissa seisoi 5 varsin nolon näköistä poikaa. Pöydällä oli tuhka-astia. Paperossilaatikon oli Väinö Kalm ennättänyt sipaista taskuunsa. Mutta huoneessa tuntui selvä tupakan savu. Kiikkutuolissa istui lihava, mustaan pelleriiniin ja vihtoriinihameeseen puettu nainen, jonka päässä oli pieni vanhanaikainen, nauhoilla leuan alle solmittu hattu ja silmillä paksu harso. Rouva Amanda Petander, neiti Ström, neiti Holsti ja sisareni Elsa, esitteli Aksel. Täti Amanda tervehti ystävällisesti tyttöjä. Kaarina ja Hanna niiesivat silmät maahan luotuina. Te olette myös tulleet viettämään kummipoikani synttymäpäivää, hymyili Amanda täti. Herranen aika, minä muistan vielä vallan hyvin, kun pikku Aksel syntyi. Hänellä oli mitä viehättävin pikku nykäränenä ja hampaaton suu. No, mitä nauratte, nuoret ystävät? Kaikki läsnäolijat, lukuun ottamatta Akselia, jonka sisässä kiehui, nauroivat ääneen. Sinä luulet varmaan, kummipoikkani, että olen sinut unohtanut. Ai ai, pikku Aksel. Se ei ole oikein ajatelty. Sinä et ehkä ysäin muista vanhaa kummitätiesi, mutta hänen ajatuksissaan sinä kyllä olet. Katsopas, mitä olen sinulle tuonut synttymäpäivälahjaksi. Hän veti laukustaan esille jotain villaista, vaaleanpunaista. Sinulla oli pienenä aina niin häikkö vatsa, kertoi äitisi. Siksi olen valmistanut sinulle tällaisen lämpöisen vatsavyön. Katso tuossa. Hän ojensi pitkän vaaleanpunaisen vatsavyön Akselille. Huoneessa kuului katkeamatonta hihitystä ja rajuja naurun purskahduksia. Mutta rakkaat nuoret ystäväni, miksi nauratte? Kysyi täti Amanda taas. Tällä kertaa hänen äänessään oli moittiva sävy. Vatsavyö on erittäin sievä, sanoi Erkki viattoman näköisenä. Väri soveltuu aivan erinomaisesti Akselille. Aksel loi raivostuneen katseen Erkkiin, mutta täti hymyili herttaisesti. Niin, eikö totta? Väri soveltuu erinomaisesti hänen hiuksiinsa. Te olette ystävällinen nuorukainen. Mauno oli kotvan aikaa taukoamatta tarkastanut Amanda tätiä. Äkkiä hän loi nopean, viekkaan katseen Hannaan ja Kaarinaan, löi molemmin käsin polviinsa ja alkoi hiljakseen nauraa hihittää. Täti Amanda kaivoi taskustaan pienen tötterön, jonka hän yhä herttaisesti hymyillen ojensi Akselille. Ja tässä, pikkuystäväni, sinulle vielä vähän namuja. Danskan kuninkaan rintakaramelleja. Ne ovat erinomaisia yskälle, kiltti. Mitä tämä merkitsee? Minä soitan, eikä kukaan tule avaamaan. Viimein tapaan portaissa Ulriikan, joka tulee kirkosta, ja pääsen keittiön kautta sisään. Alina täti seisoi kynnyksellä. Hänen esiintymisensä aikaan sai huomattavaa hämmästystä. Kaarina ja Hanna vaihtoivat hätäisen silmäyksen. Mauno yski hämillään. Amanda täti oli noussut pystyyn ja astui ovea kohti ikään kuin lähteäkseen. Neiti Hammar, rouva Petander, esitti Aksel. Kuinka? Huudahti Alina täti. Ei suinkaan, vaan
Amanda Petander Jyväskylästä. Sehän oli odottamaton ilo. Emme ole tavanneet toisiamme 20 vuoteen. Sinäpä olet lihonnut. Niin olen, Alina Kulta. Vuodet. Ne eivät säästä meitä vanhoja. Mutta nyt minun täytyy rientää. Jääkää hyvästi kaikki nuoret ystävät. Hyvästi, Alina Kulta. Hän syleili nopeasti neiti hammaria. Mutta älä hän kiirehdi, Amanda. Minä joudun heti mukaan. Täytyyhän meidän saada jutella. Voi rakas ystävä, minulla on kova kiire. Amanda tädin ääni oli hätäinen ja hän näytti kovin hermostuneelta. Minä lähden saattamaan rouva Petanderia, sanoi Mauno. Astuessaan Kaarinan ohi hän kuiskasi. Tuossa on, koeta pidättää häntä. Ja hämmästynyt Kaarina tunsi kädessään neiti Hammarin käsilaukun. Minä tulen heti paikalla, Amanda, huusi neiti Hammar rouva Petanderin ja Maunon jälkeen. Ja otan vain käsilaukkuni, mutta missä se on? Panin sen tähän pöydälle. Hyvänen aika, tännehän sen panin. Kaikki etsivät. Sepä ihmeellistä. Neiti Hammar loi epäluuloisen katseen nuoriin. Onko kukaan kätkenyt sen? Jos joku olisi katsonut Kaarinaan, olisi hän huomannut, että tyttöparka oli tulipunainen ja onnettoman näköinen. Tuossahan se on, kirkaisi Elsa. Aivan Kaarinan takana. Täti on pannut sen sohvalle ja joku on heittänyt sohvatyynyn sen päälle. Täällä onkin niin siunatun pimeä, torui neiti Hammar. Sytyttäkää sähkö. Ovessa tuli Mauno neiti Hammaria vastaan. Rouva Petander lähetti paljon terveisiä, sanoi hän. Hän sai hevosen juuri portilla, ja kun kello oli jo niin paljon, täytyi hänen kiirehtiä junalle. Omituista, mutisi neiti Hammar loukkaantuneena. Vanha ystävä, eikä halua tavata minua sen enempää. Mutta kylläpä hän olikin vanhentunut ja maalaistunut. En tahtonut tuntea koko ihmistä. Neiti Hammarin lähdettyä vallitsi huoneessa hetkisen hiljaisuus. Sitten Erkki räjähti hilpeään nauruun, johon toiset pojat yhtyivät. Hanna ja Kaarina alkoivat hiipiä pois. Äkkiä kysyi Aksel, joka oli ollut totinen ja mietteissään hetken aikaa. Missä Iiris on? Tosiaan, missä Iiris on? Huudahti Elsakin. Hänhän lupasi, että sinä kyllä vielä kutsut minut syntymäpäivillesi, ja oikeassa hän olikin. Aksel katseli terävästi Elsaan. Niinkö hän lupasi? Ahaa, nytpä alan ymmärtää. Elsa, tule minun huoneeseeni, niin saat nähdä jotain oikein kaunista, supisi Hanna nopeasti Elsalle. Mitä sitten? Kaulanauhan, jonka sain kummitädiltäni 2 vuotta sitten. En ole sitä ennen näyttänyt sinulle. Koruihin mieltynyt Elsa seurasi heti Hannaa. Kaarina jäi huoneeseen levottoman näköisenä. Niin, jatkoi Aksel kiihtyen. Nyt alan ymmärtää, ja Iiris saa kyllä katkerasti katua lystiään. Mitä tarkoitat, kysyi Mauno terävästi. Tarkoitan, että tiedän, kuka rouva Petander oli. Se oli hävytöntä pilaa, ja kuten sanoin, Iiris saa sen kalliisti maksaa. Alina täti kyllä pitää siitä huolen. Aksel, huudahti Kaarina säikähtyneenä. Et kai aio kieliä neiti Hammarille. Tietysti, vastasi Aksel, jonka suuttumusta ei vähentänyt se seikka, että pojat nauraa hohottivat katkeatakseen Iiriksen pilalle. Kaarina oli kalpea liikutuksesta. Jos sinä kielit neiti Hammarille tai äidillesi, niin minä halveksin sinua, Aksel. Aksel kumarsi ivallisesti. Ikävä kyllä. Mutta se ei estä minua täyttämästä velvollisuuttani. Olisipa vain hauska tietää, olitko sinä mukana tässä siistissä jutussa. Olin kyllä. Ehkä Hannakin. Ja Mauno, joka oli niin kärkäs saattamaan rouva Petanderia. Kaarina oli ääneti, mutta Mauno vastasi rauhallisesti. Minä en tiennyt asiasta, ennen kuin omat silmäni sen ilmoittivat minulle. Ja suoraan sanoen, Aksel, se on minusta raukkamaista, jos sinä annat Iiriksen ilmi neiti Hammarille. Kelpo poika ei petä toveriaan. Iirishän on vain pahantapainen tyttö, joka hyvinkin tarvitsee kuritusta.
Vai onko sinusta kaunista ilveillä vanhan kunnianarvoisan tädin kanssa, joka lisäksi pitää huolta hänestä? Minusta se on rumaa. Ensiksikin on yhdentekevää, onko Iiris tyttö vai poika. Sinun toverisi hän joka tapauksessa on. Se sinun yhteiskoululaisena pitäisi tietää. Mauno singahutti sanan yhteiskoululaisena halveksivasti, sillä aito normaali lysiolaisena hän ylenkatsoi yhteiskoulun poikia. Ja toiseksi ei nyt ole kysymys siitä, tekikö Iiris oikein vai väärin. Kysymys on siitä, sopiiko miehen kieliä ja ilmiantaa toveriaan. Ja sitä paitsi, huudahti Kaarina, ei Iiris voinut arvata, että neiti Hammer tulisi tänne. Me tahdoimme vain hiukan kujeilla. Ja onnistuitte mainiosti, sanoi Erkki. Hän löi Akselia iloisesti olkapäälle. Hei vanha Veikko, älkäämme pilatko hyvää asiaa. Iiris on hankkinut meille hauskan iltapuolen. Niin, minun kustannuksellani, murisi Aksel. Meidän poikien yhteisellä kustannuksella, sillä kaikkihan tulimme petkutetuiksi. Minun mielestäni Iiris näytteli niin erinomaisesti, että olisi häpeällistä palkita häntä ikävyyksillä. Taidetta pitää auttaa, eikö totta, pojat? Tietenkin, vastasivat pojat yhteen ääneen. Aksel näytti hiukan leppeämmältä. Mutta vaikka minä en kertoisikaan, tulee asia kuitenkin ilmi. Täti Hammar tietysti, tai Elsa, puhuu äidille asiasta. Juttu on mutkikkaampi kuin luulette. Kyllä totuus tulee ilmi, kun on näin monta todistajaa, ja Alina täti saa kuulla siitä toista tietä. Äitisi kanssa voit kyllä asian järjestää, siksi älykäs sinä olet, Aksel. Sinä olet oikeassa, että on vaikeata salata asiata, josta näin moni tietää. Mutta sanonpa teille, pojat, Iiris sen itsekin ymmärtää, että tässä on leikki kaukana. Jos neiti Hammar saa pilasta vihiä, niin on Iiris säälittävä. Sen vuoksi vetoan kunnian tuntoonne ja pyydän, ettei kukaan läsnäolijoista hiisku sanaakaan tämän illan tapahtumista, niin houkuttelevaa kuin se olisikin. Olkaamme vaiti kuin muuri, mykät kuin kala. Lupaatteko, pojat? Lupaatko, Aksel? Maunon ääni oli vakava, hänen katsantonsa pakottava. Hyvä, Mauno, huusivat pojat. Me voimme pitää suumme kiinni. Häpeä sille, joka kavaltaa toverinsa. Aksel ojensi Maunolle kätensä. Tuohon käteen. Minä lupaan koettaa järjestää jutun niin, ettei Iiris saa ikävyyksiä. Mutta kyllä tyttöletukka kuritusta ansaitsisi. Siitä en luovu. Kiitän teitä, pojat. Iiriksen, Hannan ja itseni puolesta, sanoi Kaarina. Hänen poskillaan paloi punaiset täplät ja hänen siniset silmänsä säihkyivät. Hän kääntyi nopeasti ja riensi Hannan huoneeseen niellen itkua. Siellä itkivät Hanna ja Iiris kalpeina ja pelästyneinä. Hanna oli aivan masentunut. Hän syytti itseään siitä, ettei ollut estänyt Iiristä ilveilystä. Ja nyt tyttörukka tietysti saa kovan rangaistuksen. Kun Kaarina kertoi poikien päätöksen, huoahtivat molemmat tytöt helpotuksesta. Enpä olisi uskonut pojista niin hyvää, sanoi Hanna. Niin, ja ajattelepas Maunoa. Hän käyttäytyi kerrassaan ritarillisesti koko ajan. Kuka olisi sitä moisesta Jöröjukasta uskonut, sanoi Kaarina. Hän hankki minulle hevosen, muutoin olisin ollut aivan onneton, sanoi Iiris. Hänen hyvä tuulensa oli taas palannut. Oi, ette usko, kuinka kauhistuin, kun Alina täti astui sisään. Luulin viimeisen hetkeni tulleen, mutta samalla valtasi minut hillitön halu saada vähän kujeilla hänen kanssaan. Ihme, ettei hän minua tuntenut. Iiris nauroi sydämellisesti. Katsokaas, minä näin rouva Petanderin kesällä, kun hän oli käymässä ruosatädin luona. Alina täti oli silloin Heinolassa kylpemässä. Tiesin, että hän oli Akselin kummi. Aili Vaaran täti, joka on näyttelijä, hankki minulle puvun ja valettukan ja maalasi minut vanhan näköiseksi. Enkö ollutkin mainio rouva? Olit kyllä, sanoi Hanna, mutta hän näytti yhä vakavalta. Hänen arka omatuntonsa kärsi siitä, että neiti Hammaria oli petetty. Älä ole pahoillasi, Hanna,
kuiskasi Iiris sanoessaan hyvää yötä. Minullakin on niin paha mieli. Soisin, että olisin yhtä vakava ja hyvä kuin sinä. Hanna katseli kostein silmin hänen jälkeensä. Merkillistä, miten paljon hän piti Iiriksestä.